Vähintään 5. Nyt on Harrilla tiukka vehis kiinni. Siellä on aika mamma. 5 vaikuttaa. Kyllä se yli femmalla. Oi. Hui vittu. Se on pelottava perkele. Kyllä väsynyt paljon yhtään. No se lähtee menee. Koita pyöräyttää se uudestaan. Onko Harrin ennätys? Toivottavasti saadaan punta. Jätkät, nyt mä uskon ihan täysin tohon vetouisteluun. Joo, vittu kun se ei oo väsynyt yhtään vielä. Oi tää jo. Näittekö yhtään että kuinka on sulla kiinni siellä? Kyllä se hyvin näytti olevan. Vittu kun meillä on niin ritsapää haavikissa. Sen sais kyllä jos haluais, mutta siitä tulee kauhea tuossa. 5 kiloa hauki! Nyt otetaan hauki pois. Ei vittua, me pysty. Tää saadaan vähän lämmössä. Älä tee noin. Se pitää saada aika hyvin tuleen tästä. Vittu mikä selkä. Takakoukusta se ei oo kovin hyvin kiinni. Nyt kun se kääntyy. Otatko se peräkautta sen? Siellä. Se on siinä. Se on Harri. Vittu mikä lätkö! Ota veden sisäpuolesta, että menet vastaksaan just. Oi vittu! Ruumia tänne. Oisko 6? En mä tiedä, mutta enkä. Vai onko 7? Onko metrikerho? Iso on. Niin on. Kato mikä väri. Joo. Onnellinen omistaja. Ui vittu! Kato! Täällä on se vähän actionia hetki. Kyllä. Tosta ei saa oikein otetta. Mä ton jarrun ihan löysää. Joo, pian muuten tapahtuu. Pian se oikein innostuu. Niin. Mä seison tässä nyt sitten. Onks sä niinku fotografmaan? Joo. Videokuvaa tulee koko ajan. On muuten aika miehekäs kaveri. Se on aika letkä. Työ rupee tapahtuu. Joo, niin rupee. Se ei enää kauaa makaa rauhassa. Sopii. Eikö haavistella? Toi pitää muuten punnita. Ai jaa. Ai jaa. Pitäisikö muottaa toinenhan? Vittu kun me saatais sinne vaan irti tosta kalasta. Saatko sä ihan kokonaan uutta? Limaa lentää. Mukaan sitten Joo, lopetan ja jatka. Joo, 1 metri. Mittakin on vissiin. No. Tää on aika isojen kalojen kohta. On. This is big pike fishing in Petsmo, Finland. Se on aika lailla tasa. Vähän menee alle metrin pois. Meneekö? Kyllä. 99. Oi vittu! 99. Venytä vähän. Se on 99. Okei, painoveikkauksia. 7. 7 on lähellä. Siinä on kuule... Tämä on tuo iso hauki, mitä mä oon ikinä nähnyt. Siinä on Hermannin kokoinen hauki. Se oli se 7. Oli se 7. Kyllä! Onko 6945? Voi vittu, sit pitää mennä lottokauppaan. Oi! Joo, take it easy. Big fucker. Sitten kun mä huotaan puntarissa, näyttää vähän kummia lukemia väliin. Joo, kyllä näyttää. Ei viitti sen takia, että tappaa. Ei vittu, päästetään mamma kasvamaan. Ennen mä jään epätietoisesti sen painosta se, että se murhataan sen takia, että sen saa tunnia. Onko mittari käynnissä? Ei vielä. Otatko sä ton puntarin Mulla olisi tämä tässä ihan nyt tulossa. Mitäs saadaan? Tässä ei ole pari venttiä. Tää pieräskelee.
answer slime. Very slime. Huomasiko heti, että nyt on iso? Kyllä sen näki. Kyllä se huomaa. 6. 608. Oho, 6642. 6,4. 606. Mikähän se nyt on? Mennään nyt. Se otti vähän tukea tosta. 6,4 se kävi siinä. 6,3 on niinku nyt lukemat. 6,3 vai 6,3. Pistetäänkö poika pois? Otaanko Tuusun kamera? Vois ottaa vähän